näihin päättäjäisiin ja sitten kun tulee huudon hetki, niin Eero, Pekka, tänne Helin kanssa lavalle sanomaan muutaman sanasen yleisölle ennen huutokaupan alkua. Tule sieltä Iit. Ootko sinä se Iitin tiltu? Ei. Minusta tää ehtii. Meidän olisi pitänyt ajaa hirvas kankaan. No niin, nyt meillä on hyvä, että me ollaan tavallisessa. Minä toimin tilaisuuden meklarina, minun nimeni Valsanmäki. Sekas vaimoni Heli toimii rahasti ja kirjurina tuolla valkoisessa teltassa. Kirjurina. Hänen on pakko saada muutama aplodi tai se puhuu mulle viikkoon mittaan aina. Kyllä on polttivat pystyssä. 20 kuulemma. Painaa kuulemma aika paljon, että ei viiti kovin kauan roikuttaa ennen. 25, niinkö? 25 euroa tarjottu upea naisfiguuripöytä. 10 euroa ensimmäinen, 10 euroa toinen. Ja 15 ensimmäinen, 15 toinen. Ja 15 euroa kolmas kerta. Tuon eteen sateenvarjelijan alle 15. 30, tuon no miltä nyt tuntuu? En tiedä. Se oli kerakka. 20 se oli 30. Ei ollut. Oliko se niin paljon? Oli joo. 10 euroa ensimmäinen, 10 euroa. 25. Eikä. Joo. Mitä se tämmöinen huutaa?